Terve! Meillä olisi tällä videolla tarkoitus nyt näyttää, mitä tarvitsee tehdä, kun lähdetään ensimmäistä kertaa Motorguiden keulakoneen kanssa vesille. Eli koneellahan tulee tosissaan tehdä kölisuuntaus ja kompassin kalibrointi. Ja aloitetaan sillä kölisuuntauksella, eli nuolinäppäimillä ohjataan silmämääräisesti keulamoottori kölin suuntaisesti. Tämän jälkeen sitten painetaan tuo M-näppäin pohjaan, pidetään se pohjassa ja painetaan 1, 1, 2. Keulamoottori kuittaa äänimerkillä, että homma on suoritettu, jonka jälkeen voidaankin sitten siirtyä siihen kompassin kalibrointiin. Sitä varten laitetaan perämoottori ensin tulille. Käännetään kaikki ratista vasemmalle. Painetaan tämän jälkeen M-näppäin pohjaan ja painetaan 1, 1, 1. Keulamoottori päästi pitkän piipäänen ja satelliittivalo sammu, joka tarkoittaa sitä, että se on valmis kompassin kalibroinnille. Nyt lähdetään sitten perämoottorin voimin pyörittämään tämmöistä hidasta vauhtia, mahdollisimman jyrkkää ympyrää. Ja se ottaa sen 1-3 kierrosta, kun se äänimerkillä kuittaa, että homma on suoritettu ja kompassi kalibroitu. Tämä kalibrointi tosissaan tulee suorittaa perämoottorilla eikä keulamoottorilla. Noin. Nyt keulamoottori kuittasi äänellä, että homma ok ja satelliittivalo syttyi, joka tarkoittaa sitä, että keulamoottori on nyt kalibroitu.